Iltalehti kertoi tällä viikolla, että NASAn tutkijoiden mukaan avaruudessa pitkiä aikoja viettäneet miesastronautit ovat alttiita erektiohäiriöille. Erektio-ongelmia alettiin epäillä, kun NASAn komentokeskukseen tuli yöllistä telakoitumista yrittäneeltä astronautilta viesti: Houston, I have a problem. No oikeastihan ilmiö havaittiin eläinkokeissa, joissa tutkijat siis ripustivat rottia valjaisiin ja ne altistettiin kosmista säteilyä simuloivalle säteille. Testatut rotat arvostelivat koetta sanomalla: koeta itse saada tondis, kun joku roikottaa sua valjaissa ja sädettää sua kikkeliin.